mutta kun te teette, niin päästä hyvä. Ymmärrättekö mitä tarkoittaa? Yksi mikä on mun mielestä ehkä tärkein tai tärkeimpiä osa-alueet siinä, että kuinka nopea sä oot, on se tapa, miten sä pystyt pelissä vaikka kääntyy tai lähtee liikkeelle tai jarruttaa ja lähtee liikkeelle tai tulla hypystä alas ja lähtee liikkeelle. Muuttaa suuntaa. Ihan sama kuinka paljon menee satanen, jos et sä osaa motorisesti kääntyä ja osaa hallitsee kroppaa. Yksi millä voisi ajatella, että lähtis harjoittaa, niin ihan vaan periaatteessa, mikäköhän tää on, jollain tavalla niinku ristiaskel. Silleen, että se mitä peleissä tapahtuu, niin se saatetaan liikkua näin, mikä on suhteellisen hidas tapa. Mikä jos me liikutaankin näin. Jos me menenkin sivuttaa näin, mä pääsen aika nopeasti sitä harjoittamalla teknisesti ikään kuin sitä, mitä siinä tapahtuu esimerkiksi suunnanmuutoksessa. Heitän jalan yli. Mä joudun korjaamaan toista jalkaa esimerkiksi vähän, että mä pääsen tonne suuntaan. Ottiko kärryä? Vedetään tosi pieneen tilaan tosi paljon asioita. Mutta meidän tarkoitus on vaan päästä tonne. Tästä on vaikea kääntyä näin. Sitten mä teen pientä korjausta. Ja aina se toinen jalka pois sieltä, niin mun on helpompi lähteä. Otetaan ihmeessä. Miten sä vaikka kävelee? Voi olla tötsä sivolla viiva, ei tarvitse mitään tikapuita. Ihan viivan ylipäätä. Näin. Loistavaa. Eli pien korjausliike. Jalka pois tieltä. Paljon helpompi lähteä. Jalka yli.